Mä olen Reino Kivimäki Tampereelta ja olen täällä Ylläksellä aina tähän aikaan keväästä pari viikkoa hiihtelemässä, soittelemassa ja tanssimassakin. Että riittää koko päiväksi aina touhuja. Ja tässä sylissäni on tämmöinen harvinainen mandoliini, luuttumandoliini. Malli on kuin luutun, toki pienempi kuin luuttu. Ja on hyvin vanha peli, erään asiantuntija-arvion mukaan ehkä 1800-luvulla valmistettu. Ja on käsityötä, että näitä ei montaa tule vastaan. Löysin tämän Pietarsaaresta tosi epäkuntoisena, että joudun vähän kunnostamaan sitä ja näin, mutta soiva peli tuli ja tällä on soitettu kovasti. On voitettu jopa mandoliinin Suomen mestaruus vuonna 2010. Ja jos tässä nyt antaisi pienen ääninäytteen tästä pelistä sitten, soitetaan tuommoinen vanha tuttu kappale kuin Kitara ja meri, vai pitäisikö sanoa mandoliini ja Pyhäjärvi? (Tos)